Kuulitko, Armaani? Tuuli kulki laulaen helisevästi aivan poskiemme välitse. Sen riemu ei ole suurempi kuin meidän. Laula minulle, laula merestä, joka hengittää suurten tähtien alla. Sillä pelkään silmieni palavan, jos niitä yhä suutelet. Kun sinä laulat, näen rakkautemme meren, jossa hae lehdimme. Tähtien kuvajaiset värisevät jäsenillämme. Tuhat vuottako jo liuimme näin, vaiko vain tähden sammu?